Sitten lähtee seuraava setti. Peavri vastaa Jin. Best of 3:sta. Katsotaan, minkälaisia jekkoja sinne on varalla nyt. Toisen matsin daybreak on kenttänä. Jinni veti eka mapi. Se oli semmoinen hyvin hoidettu semmoinen makropeli. Oli semmoista niinku hitaasta ja metodologista. Meni silleen, vähän kävi tuosta ja sitten kävi ja tuosta ja sitten otti pakkia ja sitten, no nyt mulla on Brood Runner, nyt mä voitan peliä. Kyllä. Tuosta. Oikein, hyvin niinku oikea oppistettava. Kyllä, se oli semmoinen niinku oikea oppistettava palattu makropeli. Vähän ehkä pankkia kirjassa tulla, mutta ihan hyvin hoidettu. Kiitämättä. Siinä oikeassa yläkommassa daybreakissa meillä täällä on terkkinä taas Jin. Ja sitten vasemmassa alakossa löytyy Beaveri pelaa punaisena Terrania. Daybreak ei ollut sun suosikki mappi, mutta... Ei ollut. Tiedätkö, miksi se on hyvä mappi? Kerro mulle. Sä puhuit niistä Broodlordeista. No se Serkit tykkää tästä mapista juurikin tämän pointin takia, että tässä voi olla niinku muhia. No vastaavasti ehkä, sanoisin jossakin niinku Hotsissa esimerkiksi, jos mennään, niin joku Tempesti tykkäisi varmaan ihan mielellään olla kyllä, tässä. Kyllä. Tämä on semmoinen niinku spotti, jos sillä on ilman joukkoa, niin tämmöistä todella hyvin tästä pitämään peliä hallussa. Mutta tässä tämä on suhtkot helppo pitää tämä Naturali. Sitten tässä on semmoinen niinku semi niinku hyvät vaihtoehdot periaatteessa sekä, että jos sä pelaat Terran, niin sä voit ottaa tämän aika helposti, koska se, jos sä pelaat jotain mekkiä, niin sä voit ottaa tämän tosi helposti tästä itsellesi, koska se on niinku sun hyökkäyksen suuntainen. Tässä on paljon tilaa niinku tehdä kaikenlaisia jekkuja ja monipuolinen kenttä ylipäätään. Kyllä. Otetaan taas, mitä täällä olisi tiedossa. Lähdetäänkö taas 15 hätsiä vai tekee 15 hätsiä? Se on kyllä nyt. Siellä löytyy taas ramppiin blokki ja parraksi ja suplille voi hyvin normaalisti, ei lähde mitään erikoista niin kuin kaasu ennen parraksi ja sieltä löytyy taas normaalisti kaasu parraksin jälkeen. Siellä säästellään taas 15, no on, siellä tulee toinen hatch, eli siellä lähdetään normi fast expand hatchillä liikkeelle. Hatch first. Hatch first baby, all day long. All night long! Juurikin näin. Ooh baby. Ei vielä pistä taas pelaa. Jini tykkää pelaa ihan selvästi tämmöstä niinku makropeliä. Se tekee 16 dronea ennen kuin se tekee spawning poolia. Sen jälkeen kun se on laittanut tuo 15 hatchia. Ihan selvästi tykkää pelaa makropeliä, näkee tästä pelistä ihan suoraan. Ykköspelikin kertoo tosi paljon siitä. Kyllä, ja mun mielestä Jinin ei kannata tässä niinku lähteä muuttamaan radikaalisti niin. Mitään. Tuo äskeinen toimi todella hyvin, kannattaa pysyä samassa. Kyllä. Pyyteli anteeksi tuossa jälkeen, että jos oli tylsä peli, mutta en mä tiedä. Kannattaisi, jos turnaus kyseessä, niin kannattaa pelata semmoisella tyyliin, mitä sä osaat pelata ja millä sä pystyt voittamaan pelejä. Onhan se tietysti kiva, jos antaa niin yleensä semmoisia tosi vauhdikkaita ja räväköitä matseja, mutta kannattaa pelata sillä taktiikalla, millä sä itse pystyt pärjäämään ja voitat pelejä. Nimenomaan. Se on suhkot, normikaasu, sillä halutaan nopea speedi, Terrania vastaan, että jos siellä tulee niitä heljoneita, niin sä voit seringillä saa sen speedillä niitä kiinni, ettei ne olisi ihan valtoimena juoksemaan tai siis ajelemaan pitkin. Terkin mantoja maita. Joo, vähän muistutat. Productionin näkyy. Siellähän ne traktori tulossa ja reaktori. Jep, ihan perus. Helion takut siellä taas lähdetään häräsiin vähän fronttiin tuolta. Ehkä yritetään saada vähän droneja, jos mahdollista. What? Ah. Siellä vähän SCV meinaa ottaa dunkku. Ai. Meidän bunkkeriin vissiin ei teitä bunkkereita, se oli statement. Ei bunkkereita. Done! Jaa, ettei ois rahaakaan. No niin. Siellä olisi sitten ei tehdä. Nyt ois kaasut tuohon speediin. Lähteekö tekemään speediin vai haluatko jo tehdä jotain villiä leeriä esimerkiksi lähteä suoraan värkkään? Ootko muuten huomannut tossa sattumoisin, niin kun Queeni syntyy, katoppa sinne, niin aiemmin se on syntynyt aina tähän keskelle. Niin. Mut nyt se syntyy tänne sivuun suoraan. Se tuli se uusimman hotspatchin myötä, missä katsotaan päivitettiin tää peliä, tähän tuli nää workerit näkymään tähän, niin se tulee enemmän mun mielestä siihen suuntaan, mihin sä periaatteessa tähtää. Tai sitten se syntyy aina tähän. Tämä on vähän niin kuin melkein samanlainen kuin Brood Wars oli aikoinaan, että se tulee aina tuon niin vasempaan alakulmaan. Periaatteessa niin kuin kaikki SCV-tkin, niin se tulee aina sinne vasempaan alakulmaan ja sitten lähtee sieltä siihen rallipointtiin. Kyllä. Ja sitten siinä oli tapoinut Brood Warissa, että sinne niin blokattiin se piste, että se saa niin meniä niin pitemmälle sinne oikeaan suuntaan. Että... Tyyliin pykättiin joku suplydepotti, että se pääsi vauvanaan sinne oikeaan reunaan ja sinne oikeaan reunaan sinne mineraaliin. Tässä ei tarvi semmoisia hienoksia, että pistetään suoraan sinne mineraaliin niille lyhintä tietä. Nimenomaan.
helpoksi tehty nämä nykyajan pelit. Ai, ihan helppo peli tää StarCraft. Nimenomaan. Tästä tarvii ajatella. Koneet tekee kaiken. Näytetään, että kuinka paljon workereita ja kaikki. Kaikki on tehty. Siellä on pientä puolustusta nyt Jinnillä, rupeaa tulemaan tuohon frontille. Joo. Mä tykkään tästä tämmöstä SimCity-meiniksestä. Laitetaan vähän fronttiin tämmöstä niinku... Laitetaan siihen toi Evolution Chamberi, siihen laitetaan Spinecrawleri, siihen voi laittaa sitä Queenia. Niin se on, alkaa tulee tosi ahtaaksi. Mut sieltä kuitenkin helienet pykää sisään, sillä lähtee vetämään droneet heti karkuun. Line map! Siitä lähtee map! Line map! Ei, nyt oli, siinä olisi saanut vielä pari lisää, mutta sitten blokkaa hienosti Queenia. Siitä ei mene läpi, ei millään. Siinä Spinecrawler viimeistelee ja antaa yhden headbutti. Kyllä. Bam! Bam! Siinä on myös kolmas pose valmiina. Lähtee katsomaan sieltä Beaveri, että mitä täältä löytyy. Kyllä siellä on itse asiassa kolmas, siellä yksinäinen drone. Ja voi tuota yhtä dronea. Se yrittää siellä vaan tehdä töitä ja Helja nyt antaa olla rauhassa. Mutta Spinecrawlers. Man up! Kyllä. Vai onko sittenkään? Man up on just juossut päälle ja kuulumaan saman tien. Nimenomaan. Mutta rupes pelottaa niin paljon, että... Niin, muutuin rakennukseksi. Muutuin rakennuksessa suoraan. Sinne laitetaan sinä... pari ilmasta Helianen jostain syystä. Oliko vähän ajatuksessa vai mikä? En tiedä. Stimi lähti Beaverille tulemaan. Stimi lähti tulelle. Siellä on tulelle. Tulelle. Tulille. Jep. Siellä on taas tupla raksit reaktorilla myös. Eli kolme raksia yhteensä. Siellä lähdetään taas perus marine tankkimeidille. On siellä tupla faktori. Mitähän mennessä? Mennäänkö tähän helioneita ja tankkeja vielä päälle? Aika jännä. On. Nyt siellä on nyt Xbox valmiina, sitten siinä on vähän tehty tämmöstä blogiomaista vähän vajaa vielä, mutta haluaa vähän blogata, ettei siellä tullut helposti ne Zerlingit sitten jo run by out tosta ohi. Juokse vaan drive-by shooting meiningillä. Drive-by hitting. Drive-by hitting. Tuosta. Drive-by melee attack. Nyt kyllä antaa noita helioneita. Antaa kyllä ilmaisia helioneita todella paljon tässä. On Jinni on hyvin kartalla niinku sillä käy kattelee, että missä nämä helionit. Kyllä. Vääri ei sille ihan pysy sille niin muissa. Ja kattokaa siis kuinka noi overlordit on hyvin. Niin, tää siis todella erinomainen pointti nimittäin. Siis katsotaan tätä visio. Näkee todella paljon kartasta. Siellä näkyy toi naturali, ehkä toi pitäisi tuon Beaverin hoitaa, että täällä näkyy tää. No itse asiassa on tuolla jemmassa, kun tuolla ylhäällä. Siinä tarvii jonkun lentävä yksikö, esimerkiksi joku parressi tai joku tämmönen pitää sinne floatata. Ja ehkä se viime peli Starportti pitäisi tulla nyt sieltä spottailemaan, että hei saakeli, täällä on joku jäbä. Mutta on todella hyvin laittanut tälle niinku just tämmöisiin paikkoihin, mistä niitä ei pysty tappamaan, mutta saa hyvin visiota niinku kartalle. Näkee, ei tarvii kontrolloida tätäkään vastaan, vaan näkee muutenkin ihan tärkeä hyvin. Tämän pitää tässä näkee todennäköisesti, ei pysty tästä lähteä droppaamaan millään tavalla. Tuo on pieni rako ehkä täällä ylhäällä, mutta sekin on todella vaikea, sinnekin saattaa kohta overrunkin pomahtaa. Niin paha, juurikin. Hyvin on levittänyt overrunkin, se näkee tosi hyvin. Kyllä. Tietenkään parilla Zerlingin skouttaa, näkee paljon marineja. Siellä Stimmi valmistuu, lähtee varmaan Combat Jedi tekee heti seuraavaksi, kun muistelee. Ja 22 linkoa tulossa. Okei, eli täällä vaihdettiin reaktori Starporttiin. Starportti siis reaktoriin toisinpäin. Kaksi faktoria, haluan vähän tehdä tuplatankkiin, mutta ei pysty kahdella pasella mun mielestä tekemään. Pitäisi olla kolmas pase, että pystyy tuottaa ihan nämä kaikki, mitä tässä siellä, on. Siellä Jinni nyt ihan oikeaoppisesti reagoi, sieltä on Bailingia tulossa, kun näkee, että nyt on paljon marineja. Ja nimenomaan. Sitten kun saa vielä speedin, niin siellä on itse asiassa Centrifugal Hooksi tulossa heti valmiina. Todennäköisesti jos se ei nyt heti puske, niin pystyy saamaan sen ajoissa tuohon fightiin, että se on kyllä taas hyvin reagoi. Pieni surra oli noilla Zerklingeillä, että saa ne kiikkiin ja Bailingit perässä. Se on se Destiny-juttu, että Zerklingit ottaa kiinni ja sitten Bailingit raiskaa. Niin, juurikin. Työntyy sisään. No. Oi voi. Jaa, sieltä Beaveri katsoo, että jaaha, tuommoista tulossa. Semmoista tulossa. Lähempä juoksemaan karkoon. Tämä on eri mieltä. Se on, että minä hoidan tämän pojan, menkää tuo kotiin, minä hoidan tämän. Tämä on se leivä homma. Kyllä. Siellä on uutta command centeria tulossa. Tässä on itse asiassa semmoinen tällä, että ei ole tankkeja vielä yhtään. Kaksi faktoria on ollut vähän turhana täällä nyt. Tässä on vähän liikaa, siinä lähtee droppi kyllä, mutta tuollakin on taas overrunti spottaamassa. Jos menee tästä ohi, näkee selvästi, että okei, no vitsi, sieltä on tulossa. Menee suoraan tuon Zerlingforin päälle. Sieltä käytetään katsoa, että onko siellä kolmas pase, puuttuu kolmas pase, siellä on kyllä command centeri tulossa, mutta ei ole vielä valmis eikä menossa. No, siitä näkee, että droppi juokseeko. Ei tarvisi ehkä kaikkia juoksuttaa ei, pois. Ei missään nimessä. No niin, ja kääntyy takaisin. Jää siihen. Tai no sitten koija. Mitä meidän? Mind games. Jättää sen droppin tänne ylös ja unohtaa sen. Mind games. Ei koskaan tiedä, missä se tulossa. Ja siellä on tupla expo tulossa myöskin. Jep. Jinnillä. Todella hyvin pelaa Jinni tässä. Ottaa
mä ottaa map controlli, menee tänne ja pitää tuon Beaveri tuolla paseessa ja sitten sen jälkeen expoa vaan niin paljon kuin sielu sietää. Ja sitten... Siellä on näköjään extra puolusta. Joo, siellä nyt varaudutaan, että jos siellä se droppi tulee, niin on nyt jotain spinejä ja sporeja täällä vastassa, yeah. Että ei tarvii pistää, jättää baseen niin paljon joukkoja. Tekee korruptoreita tässä vaiheessa, ei ole vielä edes niinku hiveä aloittanut. Haluukohan niinku tuolla korruptoreilla lähteä metsästään tuota droppia. Ja sieltä tulee droppi. Droppi tulee, sporeja osuu siihen, mutta ei kerkeä tappaa ennen kuin puolustaa kaikki marinit. Siitä saadaan muutama drone. Sterlingit on ihan hirveen kaukana, siinä kestää hirveen kauan, ne kerkeä perille. Siinä kerkeä tehdä jonkin verran damakea. Fokus, saako Spire? Sieltä on tulossa Jerlingi, kerikö pojat paikalle ajoissa? Joo, vetää tiukalle, ei stimmannu missään, ei stimmas nyt ihan myös, ja mitä sai se? Sieltä sai. Huh, tiukka vääntö, heti laittoi uuden Spire, se on ihan, kato miten on särmänä. Kyllä. Juman kekka. That ain't no thing, mä se on silleen niinku, että kato, mun Spire tippu, ding! Niin, I got samaa. A new one coming. Kyllä. You got another thing coming. Laukas. Kyllä. Blokkaa sieltä. Ei pysty ottaa laskeutumaan tuolla oma command centerille, kun on blokannut yhdellä kurve Jerlingillä sen. Ja sitten vielä käy putsaamassa ja kato korruptorit hoitaako command center. Harvemmin näkee. Kyllä. Mä ajattelin, että mä niin keskeytän tää hirveä määtä sinne mennään sisään. Jerlingit piirretään kaikki marinit. Siinä on pari tankkia vaan noilla ei hirveesti pysäytetä. En tiedä vähän siinä ja siinä on. Siinä ehkä tarpeeksi pystyy just. 44. Kyllä. Katsotaan, nyt rupeaa olemaan tuo supplier on. No. Mutta toisaalta ne on pelkkiä linjoja, no siellä niin. Sitten... No niin, siinä on muutama peilin. Katsotaan, karkuun. Chaseaako ylös? Tässä kääntys. Ois tossa kääntynyt. Sinä olisi vähän ollut joku vision puutetta. Samaa tien, rysäätänyt kaikki. No, siinä nyt menettää pari. Ei ole paha. Pari peilinkin menettää. Ei ole vielä paha juttu. Se on pikkasen kaasu. Niin. No niin, sieltä tulee sitten. Sitten lähdetään, siellä menee droppi meini. Katsotaan, kerkiä saa nämä oikein. Meneekö Jerlingi... suoraan sporeihin? No sinnehän suoraan. Ja sieltä tulee korruptorit, tuhoa toisin noista. Kerkeä tuon tuhoa, niin kerkeä pihalle tulee. Joo, siitä nyt jää kolme marineja sinne paseen. Nyt kyllä, jäi, siinä oli epäonnistunut droppi. Nämä korruptorit makso itsensä tässä takaisin. Kyllä. Siellä siis... kaksi merivekkiä, siinä yhdessä kyllä ollut ketään sisällä, mutta kolme jätkää kuoli siihen toisen merivekin sisälle. Ja täällä ei vieläkään saa kolmatta expoa. Sinnikäs kaveri tuolla alla. Iso rakennus tulossa päälle, mutta eihän se pysty laskeutumaan. No niin, ja sieltä korruptorit lähtee sitten. Korruptorit lähtee ottaa command centeri. Normi päivä. Why not? Why the hell not? Siinä lähtee meriväkkiä siihen pienellä joukolla. Tässä nyt on pikku tämmöisessä tipoittain laitettu näitä jätkiä menee. Jaha, siellä nyt ruvetaan manner. Kaikki paseet ilmaan ja korruptorit tuoneet. Ei no thang. Kyllä. Special tactics. Ja siinä taas passiivisesti, tai siis tää pelaa tälleen niinku hyvin järkevästi tää Jinni tässä. Se käy vähän härkkiin, se ei niinku mene puske tänne enempää. Se kävi vähän kokeilemaan siinä yhdessä vaiheessa, sai hyvin paljon tapettua porukkaa. Sitten veti vaan pois itsensä sieltä. Ja kyllä. Nyt kävin taas hakemassa tähän Estiton kolmannen expoon taas ihan täysin. Ja siinä on vieläkin toi yksi kaveri. Se on todella sinnikäs jätkä, kato no. Sitä. Look at that guy. Innokas kaveri. Look at him go. Paitsi se on kyllä paikallaan. Niin no joo, totta. Look at him go. Mites, oliks siellä jo, siellä on haivi valmis, siellä lähdetään Greater Spirein morfaa. Mikä on, siellä on, ei oo vielä muuta kuin... No nyt on niinku upgradeissa. Upgradeit vähän jäänyt, mutta muuten on kyllä pitänyt hallus, mutta upgradeit on ehkä vähän jäljessä. Tässä vaiheessa pitäisi melkein olla pankkia. Jo 3 ja 3 tulossa. Hirveet mineraalipankit molemmilla, Beaverilla varsinkin 2,5. Niin, niin on kyllä ihan jäätynyt. Vaan nyt ei silleen hirveen paha tervi, se pystyy käyttämään yllättävän nopeasti. Varsinkin nyt kun se tekee Greater Spirein, sen pitää säästää vähän, että se saa sitten niin kun Greater Spirein valmistun, saa tehtyä ihan vityisti Broodlorea. Kyllä. Se on erinomainen setti tehdä. Kyllä vain, kyllä vain. Nyt se kuoli se Jerlingi. Ah, viimeinkin. Ei enää kauan mennyt. No mutta, sieltä kaverit ei... Mitäs meinaat? Nyt... Mikähän tässä kävisi? Katsotaan. Siitä piiritys. Siitä kaikki kuolee. Vieläkö lähtee? Kyllä se vähän ehkä oli taas vähän selvä tossa, mitä sinne tapahtuu. Hirvonen arvo. Ei jatkanut. Taas kävi pikkasen härkkiä, ei liikaa puski. Sillä on pari tankkia, no olisi pystynyt ottaa ja se olisi pystynyt voittamaan tossa ton pelinkin. Mutta haluan pelata tälleen niinku pikkasen varmaan tökkimässä. Varmaan päällä. Mä oon tässä kuitenkin rahaa tiedossa, jos tän turnauksen niin, voittaa. Niin, nimenomaan. Juurikin näin.
Siinä lähtee ensimmäinen Broodlord, nimenomaan ensimmäinen etu toista. Se on vaan tää yksi sankari Broodlordi tulos. Heittelee niitä Broodlingeja siinä loppupäivän sitten, kun yrittää tuhota näitä vastustajia mestoja. Ruvetaan vähän kriippiä levittämään, oikein. Täällä on vähän, siellä on kuusi droneja yhdessä ekstraktioissa, vähän ehkä liiankin innokkaasti haluaa kaasua keräillä. Hyvin vähäisesti on droneja mineraalissa, mutta ei toisaalta ehkä tarviikaan muuta kuin pikkasen olla jokaisessa paseessa. Täältä on näköjään järkevästi otettu noita muutama droneja pois, tuotakin ehkä voisi pari pistää johonkin toisaalle. Tällä hetkellä taas katsoa, onko sitä kolmatta. Tää pelaa tää Jenni tässä semmoista niinku todella niinku tinaajaavaa peliä, että se pitää sille niinku ton Terranin kahdessa paseessa. Jos pysyy kahdessa paseessa ja ottaa ite paseen, niin se ei periaatteessa missään vaiheessa pääse näin tekemään. Nythän Jenni menee juuri siihen, mistä puhuttiin. Niin, se on tossa. Tässä on tää sweet spotti. Se on ton, Marin ei pysty millään tavalla koskettamaan näitä Broodlordeja. Jos se ei tarvitsisi viikinkeä, saa puhun tuonne. Kyllä. Nyt on vaan ylivoimainen joukkokin tässä, ettei tässä muuten kaatista. EG-pomaatti ja se on 2-0. Jenni vie. Ja painaa eteenpäin. Kyllä vaan. Katsotaan nopeasti, miten lohkot on mennyt.